Arvoisa koripalloyleisö, Jymyllä on vahva 50 vuoden koripallohistoria. Sitä kunnioittamaan ja malliksi tuleville pelaajille olemme halunneet nostaa tuonne seinälle 3 oikean pelaajan pelipainot. Tervetuloa tänne areenalle numero 4 Reijo Penttilä, numero 5 Kari Tuomi ja numero 13 Marko Sundqvist. Suoritamme paitojen paljastuksen siten, että paita kerrallaan numerojärjestyksessä. Ensin meidän Jymy juniorilta tulee kustakin pelaajasta kertomaan pienen historiakatsauksen. Sen jälkeen Hannu Korhonen soittaa meille Orimattilan fanfaarin. Kun fanfaari alkaa, yleisö nousee kunnioittamaan tilaisuutta seisaallaan. Ja kun fanfaari päättyy, niin Ilkka Särkinen paljastaa tuolta pelaaja kerrallaan tuon vähän suuremman pelipainon. Lopuksi pelaajat asettuvat tuohon oman paitansa eteen. Jymy lahjoittaa pienen muiston. Ja Reijo Penttilä on luvannut käyttää pienen puheenvuoron. Ja sen jälkeen valokuvaus mahdollista. Aloitamme numero 4, Reijo Penttilä. Numero 4, Reijo Penttilä. Martti Kitunen on muistellut koripallouraani näin. Onko kukaan suomalainen koripalloilija 2 tunnin kovan koripalloharjoituksen jälkeen lähtenyt 20 kilometrin lenkille? No, minä sen tein ja paljon muutakin, mutta aina on tarvittu, että koko joukkue on puhaltanut yhteen hiileen, vai sanoisinko yhteen palloon, koripalloon. Jymyssä huippuhetkeni oli joukkueen nousu ykkösdivisioonaan kauden 77-78 päätteeksi ja seuraavalla kaudella jo osallistuttiin mestaruussarjakarsintoihin. Jymyläisenä pääsin nuorten maajoukkueeseen. Pelasin 19 maaottelua, tein ottelupisteennätyksen 28 pistettä. Olin jymyläinen, kun aloitin miesten maajoukkueurani 78. Pelasin yhteensä 75 maaottelua. Maajoukkueurani huimiin huippuhetkiin kuuluu ensimmäinen miesten maajoukkueturnaus Puolassa. Vastassa liettualainen huippujoukkue Kaunas Žalgiris ja sen maailmanluokan tähteä Arvidas Saponista vastaan tein huimat 24 pistettä. Suomen paidassa pelasin universiaadeissa, Japanissa ja Kanadassa. Pelasin Panttereissa, saavutin 3 SM-hopeaa ja 1 SM-pronssin. Korkein pistekeskiarvoni oli 16 pistettä kaudessa. Jos jalkani olisivat kestäneet hurjat harjoitushaluni, nyt nostettaisiin kattoon kääntöhyppyheitostaan tunnetun NBA-pelaajan paitaa, mutta sitten olisi ehkä tohtorin hattu jäänyt saamassa, joten mikään ei harmita.
Esittelyssä numero 5, Kari Tuomi. Numero 5, Kari Tuomi. Olen ikijymyläinen urheilumies, joka aloitti jymykorisuransa vuonna 1963 juniorimatseissa. Vuonna 1967 nousin jymyn edustusjoukkueeseen, jossa pelasin 321 peräkkäistä sarjaottelua 15 vuoden aikana. Olin nostamassa jymyä Suomi-sarjaan vuonna 1970. Lahden piirin parhaaksi koripalloilijaksi minut valittiin 1976. Hermoni ovat rautaa. Ratkaisevassa karsintaottelussa vuonna 1978 noususta ykkösdivariin tein 40 pistettä Pispalan Tarmoa vastaan. Nautin paikalliskamppailusta divarikärjessä Lahden Namikaa vastaan. Vuonna 1979 heitin paikallispelissä 43 pistettä. Huom, eikä silloin ollut vielä 3 pisteen koreja. Sydämeni sykki jymylle. Olin valmennustiimissä hankkimassa jymyn ensimmäisen SM-kullan A-tytöille vuonna 2006. Joukkueen kapteenina pelasi numero 5, Aino Tuomi. Martti Kitusen analyysi urastani. Suomalainen versio legendaarisesta Larry Birdistä, hieman hitaat jalat, monipuoliset taidot ja viiltävä peliäly. Ja jymyn ehkä pitkäaikaisin kapteeni, numero 13, Marko Suni. Numero 13, Marko Suni. Olen pelannut jymyn edustusjoukkueessa tällä parketilla 5 eri vuosikymmenellä. En ikinä unohda kevään 1981 SM-sarjakarsinnan ensimmäisen kierroksen otteluita rakasta naapuria Lahden Namikaa vastaan. Koko runkosarjan olin ollut se 9-10 vaihtopelaaja, mutta runkosarjan viimeisen kierroksen 2 pelistä sain hyvin vastuuta ja nousin aloitusviisikkoon. Ensin täpötäydessä Lahden urheilutalossa otettiin maukas vierasvoitto ja tein itse 14 pistettä. Ja sitten Orimattilan urheilutalosta niin ikään täyden katsomon edessä upea kotivoitto ja tehtailin 18 pistettä. Orimattilan Sanomien suuresti arvostamani reporteri ja pelikaverini Heikki Ovaska kirjoitti seuraavaa. Sunista on muutamassa päivässä tullut jymylle niin tärkeä pelaaja, että häntä ei voi ottaa edes hetkeksi huilimaan. Sunin huilin hetkillä Namika sai aina otteen pelistä. Jymykoriksen valmentajalegenda Martti Kitusen mietteet. Parivaljakko Gerald Lee ja Marko Suni tekivät nopealla hyökkäyksellä monta koria, ennen kuin vastustaja tajusi, että pallo on jo omassa korissa. Kaikkein antoisinta on kuitenkin ollut ja tulee olemaan lukuisat hyvät kaveruussuhteet, mitä laji ja jymy on antanut minulle.
Hienoja miehiä ja komeita paitoja. Yleisö voitte istua, olkaa hyvä. Kuulemme vielä 2-metrisen Reijo Penttilän muutaman sanan tähän vaiheeseen. Ja sen jälkeen pyydämme vielä Jymykodislegendoja jäämään hetkeksi tuonne paikalleen kuvattavaksi ja annamme pienen muiston teille. Ole hyvä, Reijo. Joo, hienoa kun olette tullut paikalle. Tää on hieno hetki. Vanheneva mies alkaa muisti olla sen verran heikko, että täytyy tukeutua tällaiseen kirjoitettuun puheeseen. Ja sitten vielä näkökin alkaa olla sen verran heikko, että täytyy pistää lasit päälle. No niin. Eli haluamme kiittää Tomi, Marko ja minä Orimattilan Jymyä ja sen koripallojaostoa sekä Orimattilan kaupunkia tästä suuresta kunniasta. On erittäin hienoa saada pelipaitansa tämän areenan kattoon. Ja erityisesti se on hienoa siksi, sillä Orimattilan urheilutalolla on kunniakas koripallohistoria. Siellä on pelattu miesten ensimmäistä divisioonaa, naisten SM-sarjaa ja useita juniorien SM-sarjoja ja pelataan edelleen niin kuin tänäänkin pelataan tätä ottelua. Myös maaotteluita on Orimattilan urheilutalolla pelattu useita. Itse muistan vielä elävästi 70-luvun lopun kiihkeät ottelut Täpötäydessä urheilutalossa. Tunnelma oli todella katossa, niin kuin ovat nyt paitammekin. Ja toivomme, että saamamme kunnia omalta osaltaan motivoi ja kannustaa nykyisiä ja tulevia orimattilalaisia koripalloilijoita. Henkilökohtaisesti paidan saaminen urheilutalon kattoon on hienoa sikälikin, että olin itse rakentamassa urheilutaloa vuonna 1977 apupoikana ja kaiken lisäksi oma äitini piti pitkään urheilutalon kahviota. Eli on tärkeää. Urheilutalon koripalloareenan avajaispeli pelattiin vuonna 1978 alussa. Muistaakseni muistassa oli Hastings College Yhdysvalloista, joten urheilutalossa on koripalloa pelattu jo 37 vuotta. Urheilutalon koripalloareena ja pukukopit ovat alkuperäisessä kunnossaan ja kaipaisivat kuulemamme mukaan kipeästi remonttia. Siksi lopuksi toivoisimmekin, että Orimattilan kunta tarttuisi härkää sarvista ja remontoisi urheilutalon koripallotemppelin sen arvolle ja hienolle historialle kuuluvaan kuntoon. Samalla turvattaisiin tämän hienon areenan käyttö sekä koripalloilijoille että muillekin lajeille pitkälle tulevaisuuteen. Kiitoksia. Kiitos Reijo. Siinä nuorille komeat idolit ja Susanna Särkinen, koripallojohton rahastohoitaja. Aada apunaan marssii luovuttamaan jymysukat näille herroille. Sukat ovat sen verran pientä kokoa, että jääköön vaikka muistoksi sinne kotiseinälle, että emme odota kovin monia kolmosia enää tältä triolta. Lopuksi komeat aplodit yleisöltä ja kuvaajat, olkaa hyvä.